Jeesus, 22. päivä, elikkä se on enää pari yötä jouluun, on kyllä, pukki on täällä aivan vallaton, se on Videopukin videojoulukalenteri ja sinä todellakin katselet suoraan lähetystä Tampereen videotunturilla. Tässä on Videopukki ja minä kerron teille seuraavan elokuvan. Ja heti kun tiedät, mistä elokuvasta puhun, niin pistähän tykkää. Ja jos haluat tämän toimitettuna joulun jälkeen postitse, niin sitten kommentoi tätä videoa. Ja kommentoi muutenkin, vaikka et haluaiskaan, niin olet mukana sitten arvonnassa, sitten, jonka sitten kaikkien kommentoijien kesken sitten tämä kilpailu suoritetaan. Sen verran kerron tässä vinkkiä, että kysymyksessähän on tämmönen aito katuväkivalta-elokuva, eli kyllähän se joulun aikaan kuuluu sitten pieni tappelu tuolla niin kun, suurkaupungin kadulla. Ja no, ei mennä vielä, ei spoilata vielä, mutta tuttuun tyyliin luen nyt teille katkelman takakansi tekstistä. Tämä on suomalainen teksti, joten ei tarvitse sen kummempaa kielitaitoa sitten. Ja jos arvaat, niin paina sitä peukkua. New Yorkin kaduilla velloo loputon ryöstöjen ja murhien ja raiskausten aalto, joululisa, joka on saanut tavalliset kadunmiehet yhdistymään. Johtajanaan Nick, pieni ryhmittymä ottaa oikeuden omiin käsiinsä ja aikoo tehdä sen, mitä poliisi ei saa aikaa. Puhdistaa rikolliset pois kaduilta, keinoa kaihtamatta. Nikin ystävä Eddie Marino, pesee ensin kätensä ryhmän kyseenalaista toiminnasta, mutta kokee itse suuren tragedian, kun rikollisjengi tappaa hänen vaimonsa ja poikansa. Korruptoituneen tuomarin päästäessä syylliset vapaaksi myös Eddie joutuu hakemaan oikeutta ja kostoa omalla tavallaan. Kyllä, siinä kuulitte. Tämä elokuva, karamba, niin se on vuodelta 82, kun tämä nyt oli sitten, vaikka 83, en mies, 80-luvun alkupuolelta sitten on tämä elokuva. Ja mielestäni tämä kyllä kuuluu ilman muuta niin kuin oikein lajityyppinsä valioihin. Eli todella hyvät näyttelijäsuoritukset ja erittäin niin kuin, intensiivisesti ohjattuja näitä kohtauksia. Muistan, kun aikanaan näin tämän ekan kerran, ja olin lukenut Gorehoundissa hehkutusta, että oi, viiden tähden kyllä action-filmi on tosi nihilistinen ja väkivaltainen, niin karvaasti sain pettyä kyllä, ja se oli monta kertaa, kun Gorehoundissa oli lukenut niitä hehkutuksia sitten, ja sitten oikeasti näki sen leffaan, sitä kiellettyä hedelmää sitten pääsin maistamaan, niin monesti sitä sitten pettyi, kun monesti niin kun oli sellainen vesselinä, kun oli lukenut niistä, niin oli itse kuvitellut nämä kaikki paljon hurjemmiksi, mutta sitten kun sen näki, niin vähän letdown oli, mutta kuitenkin olen nähnyt tämän elokuvan monta kertaa tämän jälkeen sitten, tämän alkupettymyksen, lievän pettymyksen jälkeen, ja todennut sen, että kyllähän tämä on oikein niin kuin kovatasoinen ja niin kuin nihilisti ja raju elokuva kyllä. Ja eikä oikein ihmekään, että periaatteessa tämä lajityyppi nimettiin sitten tämän elokuvan mukaan sitten myöhemmin. Tän on ohjannut semmoinen äijä kuin William Lustig, ja tämä oli hänen toinen elokuvansa. Ensimmäinen oli Maniac sitten pari vuotta aikaisemmin sitten. Ja tässä näyttelee Fred Williamson ja sitten toi Robert Forster muun muassa. Ja nämä muodostaa sitten tämän Vigilante Force. Ja oikeastaan tässä nyt ei edes ole semmoista mitään päävastusta. Että tämä on vähän niin kuin Dead Wishin niin kuin päivitetty versio, 80-luvulla päivitetty versio tämä. Ja ei tämä nyt ehkä kovin graafinenkaan elokuva ole, mutta niin kuin siis mikä tärkeämpää on, niin kuin, siis koko ajan jatkuva tämmöinen niin kuin väkivallan uhka ja väkivallan läsnäolo tässä, mikä on hyvin onnistuneesti kyllä toteutettu kautta linjan kyllä. Se on jatkuvasti läsnä ja niin kuin tämä Jay Chattawayn tekemä mahtava score, mikä on todella harmillista, että se on sitten kokonaan hukkunut tämä alkuperäinen nauhoitus, mutta niin kuin tämän teemabiisi on aivan mahtava hieno, siis vähän mukailee niin kuin näitä Clint Eastwoodin länkkäreitä se teme kyllä tästä leffasta.
Robert Forster sitten niin kun, siis myöhemmin sitten pääsi Tarantino-elokuviin, ja tässähän kannessa sitten suomenkielisessä DVD:ssä sitten sanotaan, että Tarantino's number one favorite tough guys. Mä en tiedä, mitä se oikein tarkoittaa, mutta vähän vituttaa kyllä tämmöiset typerät niin kun, sloganit kyllä tässä. Tää on täysin asiatonta kyllä tämä tämmönen kirjoittelu kyllä. Joo. Mutta siis hieno elokuva, siis aivan mahtava, tykkään kyllä tästä kovin paljon, siis vähintään 4 tähteä, joskus jopa enemmän. Tää löytyy Blu-ray, tää löytyy itse asiassa mulla 4K Ultra HD:nä, koska kaikkihan tietää, että William Lustig sitten on kyllä tämän Blue Underground-firman lafkan vetäjä, ja se on pitänyt huolta, että hänen nämä, niin kuin, nämä merkkiteoksensa on masteroitu niin kuin viimeisintä tekniikkaa käyttäjä. Täytyy kyllä sanoa, että se Blu-ray, ei kun 4K Ultra HD on kyllä varsin maukas kuva, ja tämä DVD, mikä tässä on kanssa, niin se on myös, multa löytyy hyllyssä, nämä on näitä Another Worldin julkaisuja. Tämäkin on siis DVD-mittakaavassa aika hyvä julkaisu kyllä. Tämä Vigilante-elokuva, niin tämä oli aikanaan Suomessa sitten kielletty valtion elokuvatarkastamon toimesta kyllä, ja en kyllä yhtään ihmettele miksi, että tämä niin kuin tavallaan niin kuin, oikeastaan niin kuin kehottaa sitten kaikkia kansalaisia ottaa lain omiin käsiinsä, koska niin kuin, laki on korruptoitunut ja se on täysin voimaton näiden street punksien edessä sitten kyllä. Ja näitä elokuvia 80-luvulla todellakin tehtailtiin kyllä niin kuin kohtalainen määrä. Ja kuten sanottu, Vigilante-genre niin on kyllä niin kuin hieno genre, ja tää on, se genre on ehkä saanut nimensä tästä elokuvasta sitten kyllä. Tai ehkä tää nimi otettiin sitten tästä niin kuin genrestä, jotenkin niin se on ehkä mennyt. Helpot 4 tähteä niin kuin sanottu, ja en mä tiedä, no ei tää nyt kovin harvinainen tää Another Worldin julkaisu tässä on, mutta kuitenkin oikein hyvä julkaisu, ei siitä pääse yhtään mihinkään. Hei, jos haluat tämän sinun postilokeroosi, niin, pistähän sieltä kuule kommenttia nyt äkkiä ja kerro mulle ihan mielenkiinnosta, tehdään tämmöstä kalluppia, että ootko nähnyt tämä elokuva? Kyllä onks tää sulle tuttu elokuva vai onks tää ihan niinku uutta sinemaattista hepreaa sinulle, että näin. Kiinnostais tietää, että onks tää kovinkin tunnettu elokuva kyllä. Mutta ainakin minä olen monta kertaa nähnyt sinunkin puolesta sitten, jos et oikein. Joo, kyllä se pukki saatana perkele, niin pitää mennä kyllä kadulle saatana, vähän polttaa crack kokainia mennä tappamaan saatana street punkseja, koska se on joulun aika semmoista, että siellä ei mitkä kukaan saa riapua saatana. Kohta tulee 24 päivä, niin kadut pitää kyllä puhdistaa saatana katusaastaa. Se on just niin, se on just niin näin. Ui.